Tämä ajatus Matteus 25, nämä 10 neitsyttä, 5 viisasta, 5 tyhmää, niin se on puhutellut mua tosi paljon. Mä tiedän, että jotkut opettaa tästä sillä tavalla, että tämä ei koske seurakuntaa ollenkaan, vaan tämä koskee Israelia. Seurakunta on temmattu pois ja näin poispäin. Minä en itse henkilökohtaisesti usko tähän, vaan mä uskon, että me eletään semmoista aikaa, että me olemme olleet luopumuksen ajassa ja nyt on se hetki, jolloin yössä kuuluu huuto, katso ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Nyt viisaat neitsyöt laittaa lamput kuntoon. Nyt on aika se, että ollaan yhteys siihen varaastiaan, eli pyhän hengen lähteeseen, koska meissähän on tämä elynlähde. Jeesus sanoi näin, että joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se vesi muuttuu hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa ikuisen elämään. Eli meissä asuu Jumalan henki, meissä on elämän lähde ja nyt on aika laittaa lamput kuntoon. Mitä tarkoittaa, että lamput laitetaan kuntoon? Sitä, että sana alkaa kiinnostamaan, sana alkaa avautumaan ja uskovat alkaa näkemään profetaalisesti, että mikä hetki yöstä on.